Sutsi-satsi-satsa. No niin, Lahden tori, morri. No mitä me tullaan hei teiltä nyt ihan justiinsa kuulemaan? Mitä kaikki? No meillä on ensimmäisenä Talven ihmemaa, jonka laulamme. Sen jälkeen asetumme kappaleen En etsi valtaa loistoa äärelle. Ja lopuksi huomiselle Filianna tilaa Lumi valkeaa. Tää kuulostaa loistavalta, eiköhän kuulkaa yleisö, anneta Filianna kuorolle iso käsi! Filianna mä en voi taputtaa, koska mulla tyypit. Kyllä te taputtaa osaatte, antaa tullaan, antaa tullaan. Kiitos Filianna kuoro. Aivan upeeta naisvoimaista musiikkia.
Hei, meidän ohjelma jatkuu tänään siis aina 11.30 asti. Me kuullaan lisää mahtavaa musiikkia. Ja huomasitteko te, täällä on Salpurin kisojen hopsu jossain. Ja sitä kannattaa käydä tänään. Ai se on tuolla päin, joo. Sitä kannattaa käydä vaikka halaamassa, koska se on, mä oon kuullut, että se on aika pehmonen ja söpö. Sitä kannattaa käydä katsomassa. Ja huomasin... Hei! Täällä on jotain tyyppejä. Mistä ne tulee? Mitä tapahtuu? Meillä on Miikka Kallio, Tonttu Band. Ja tänään meillä on Koskettimissa itse Miikka Kallio. Rumpuja meille tänään pistelee tulemaan Mikko Peltoniemi. Ja solistina tänään meillä toimii Dimitri Keiski. Dimitri, kerro meille kuule parilla sanalla, kuka sä oot? Mä oon Dimitri Keiski. Ja minä olen Kaisa Korkeatakin. Jees, mä oon Tukholmasta tullut ja lahtelaistunut muusikko. Wow. Upea nähdä sut hei tänään meiltä lavalla. Tervetuloa. Pistetään sen raikun ja aplodin meidän tonttubändi valtiin. Kaikki, jotka ovat tänään jumpanneet aamujumpan, käsi ylös. Hyvä, eli noin 75% ei ole jumpannut tänään, joten otetaan tähän kohtaan pieni jumppa. Oletteko valmiita? Kappaleen nimi on Jos sun lysti on. Kuulkaa.
tuuttaa, tuuttaa, joo, joo. Se vastasi. Moi! Joulupukki! Hei! Hei! Korkeamäen Kaisa kuule täältä, Lahden torilta. Siis täällä on kuule pukki tori täynnä ihmisiä odottamassa sinua, niin me nyt ihan tässä mietittiin, että missähän kohtaa sä mahat olla tulossa. Aha. Oikeesti? Siis Miikka arvaa mitä? Se on ihan kuin täällä. Joo, siis ootko sä pukki, ootko sä tänään lähtenyt siis ihan Korvatunturilta asti vai mistä pitkältä sä oot tulossa tänne Lahteen? Joo, mut miten niin et kerro millä sä tuut? Täh? Vai niin? No, pukki, oota. Pukilla oli nähtävästi nyt niin kiire, että se ei ehtinyt jatkaa juttuja, mutta se on tulossa. Mut hei, nyt kuulen, mua alkoi vähän jännittää, että siis tuleekohan se ilmasta, niinku ylhäältä, vai tuleekohan se alhaalta toriparkista, tuolta jostain toriparkkien ovista, vai tuleekohan se, mistä se voisi tulla, mitä te veikkaatte, mistä se tulee? Helikopterilla. Linnuilla! Lintujen kyydissä, ihana! Reellä! Hei, me tullaan näkemään se ihan kautana. Meillä on ohjelma vuorossa. Upea musiikkiesitys tulossa. Oikea marakattikuoro. Pyydetään hei tässä kohtaa lavalle Anna Helemaa Hollo. Kuorojohtaja. Moikka Anna. No moikka. Kuuluuko? Otetaan, kuuluuko? Ei kuulu. No nyt kuuluu. Jotakin. Kuuluu sinne taakse. Mitä sanotte? No nyt kuuluu. Yes. No niin. Hienoa. Hei, kerro mulle Anna Helemaa Hollo ekaksikin, että mitä ihme marakatteja? Hyppii sun nää lapset seinille jotenkin? No kyllä ne aika paljon hyppii seinillekin, mutta ihan sille hallitusti yleensä siellä meidän koululla. Eli meillä on nyt täällä tämmönen yli 30 lapsen musiikkimarakatin pieni kuoro, tonttukuoro perinteisesti mukana. Meidän yli 300 oppilaasta tällainen pieni otos. Oho, okei. Okay. Yli 300 oppilasta siis Lahden musiikkimarakateissa pyöritätte pitkin viikkoa muskariin siis. Kyllä. Kauan te olette pitänyt? Oliko näin, että sä sisares kanssa pidät tätä? Kyllä joo, Leenan kanssa ollaan pidetty jo, tää on 28. vuosi, eli kohta 30 vuotta jo häämöttää. Vau, wow, kunniallista. No kyllä. Millaista se on ollut? Ihanaa. Siis tää on ollut ihan sellainen elämäntapa ja ihanaa. Siis joka päivä ihana tulla töihin ja jos vähän väsyttää, niin ei enää kyllä väsytä, kun aloittaa tunnit. No joo, ymmärrän kyllä. Hei, mikä sun työssä musiikkimarakattien opettajana on kaikkein parasta? Parasta on nämä lapset, jotka on niin mahtavia ja sellaisia heittäytyviä ja niistä saa niin paljon itsekin iloa ja voimaa ja sellaista. Ne vie vaan mukana aina kun, just no, sanoin, että jos vaikka on väsynyt tai jotain, niin ei todellakaan enää ole sit, kun näkee nämä pienet. Ja myöskin ne vanhemmat, jotka siellä muskarissa käy, että meillä on ihan mahtava se meidän muskariperhe siellä. Ja mukaan mahtuu kaikki käytännössä halukkaat uudetkin muksut ihmettelemään. No, ei ihan kyllä varmaan kaikki mahdu välttämättä, mutta aina kannattaa kysyä. Ja sieltä meidän nettisivulta kyllä näkyy vapaat paikat ryhmissä, että ja jonoonkin voi tulla sitten, jos kiinnostaa. Erittäin hyvä. Tämä oli loistava uusi tieto. Tässä on hei meillä rivi rohkeita marakattikuorolaisia. Mitä te tuutte meille kohta esittämään? No me lauletaan muutama pieni leikkilaulu, mihin te kaikki täällä torilla voitte osallistua. Täällä mä vähän ohjaan samalla näitä pieniä. Tulkaa tänne toiseen riviin, tulkaa.
Meitä todellakin on tänä vuonna ihan ennätysmäärä, että yleensä meitä on ollut semmoinen 25, niin nyt meitä on 36 tai 5, jotakin näin päin pois, että on tänään täällä laulamassa. Että varmasti iloista laulantaa kohta kuuluu. Torin sinne peränurkkaan asti. Upeeta, miten onkin löytynyt näin paljon innokkaita, upeita, rohkeita esiintymään meille. Joo, ja pienin on täällä nyt lavalla 2,5-vuotias. Wow, annetaan he sille. Uskaltaa tulla jo, no, tästä se ura urkeni. Hei, pitemmittä puheitta, päästetään marakatit suorastaan vauhtiin, eipäs näin. Ja annetaan vielä kerran musiikkimarakateille isot aplodit. No niin, nyt me ollaan saatu tämä ihana pieni tonttujoukko tänne, tai oikeastaan siis iso joukko, pieniä tonttuja, näin päinhän se menee. Ja me ajateltiin nyt kysyä teiltä, että tiedättekö te, että kuinka paljon yleensä tontut painaa? Onko joku kuullut? No tontut, mä en ihan kuule tänne vastauksia, mutta ehkä sieltä tulee niitä oikeita vastauksia. Tontut painaa 12 naulaa, mutta se on tosi tosi vähän, se 12 naulaa. Että meidän tontut on vähän kasvanut siitä 12 naulasta. Ja nyt me voitais kaikki laulaa 12 naulaa, se tonttukin painaa. Sehän on tarkasti punnittu. Siihen on laskettu lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu, kiikilikellot ja töppöset. Onko teillä töppöset jalassa? Hyvä. No mutta hei, nyt mä menen vielä täältä vähän tieltä, että nämä meidän ihanat pienet näkyvät. Ja kohta me voidaan sitten ottaa yhdessä laulukilpailu. Nämä pienet muskaritontut vastaan tori yleisö. Mutta ensin me vähän avataan ääntä ja opetetaan teille tää laulu. Onko tontut valmiina? Hyvä, onko tori valmiina? Onko kaikki pikkutontut valmiina? Tulkaa mukaan myös se yleisö siellä. 12 naulaa, sehän on tarkasti punnittu. Siihen on laskettu lakki sekä juttu, lakki sekä juttu, lakki sekä juttu. Siihen on laskettu lakki sekä juttu, kilikeli kello ja töppöset. Heti uudestaan me lähdettiin vähän eri aikaa kaikki. 12 naulasi, tonttukin painaa, tonttukin painaa, tonttukin painaa. 12 naulasi, tonttukin painaa, sehän on tarkasti punnittu. Siihen on laskettu lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu, lakki sekä nuttu. Siihen on laskettu lakki sekä nuttu, kilikili kello ja nyt otetaan se laulukilpailu. Te kaikki täällä torilla vastaan nämä pienet musiikkimarakattitontut täällä näin. Kokeillaanko? Ja hei, teillä on siellä niitä pieniä tonttuja sylissä. Nyt te voitte punnita niitä, voitte nostaa niitä ylös, alas, olette puntareita ja kokeilette, että paljonko se teidän pikkutonttu painaa. Onko se yli 12 naulaa? Ja sitten voi ne, jotka voi itse vaikka punnita sille, että nostelee käsiä ylös ja alas. Niin tulee lämmin. No niin. Otetaan 2 kertaa tää laulu ihan putkeen. Ja lähdetään!
ja ainakin seuraavassa kappaleessa tulee sillä käy tonttuja 10 hiikien. Tontut on tosi tarkkoja ja taitavia hiikimään. Ja nyt tekin voitte tepsutella siinä paikallaan. Nyt täällä ei voi lähteä silleen liikkeelle, eikä mekään voida täällä. Me voidaan hipsutella tässä paikallaan, eiks niin? Ja meitä on kyllä vähän enemmän kuin 10. Ja täällä torilla on aika paljon enemmän kuin 10, mutta lauletaan niin kuin se laulu menee, ettei sotketa sanoja. Onks teidän pikku tontut valmiina siellä? Hyvä. Käy tonttuja 10 hiikien, tässä kurkkien sekä pirkkien. Käy tonttuja 10 hiipimän, kun on viikko jouluaaton vaan. Käy tonttuja 10 hiipien, tässä kurkkien sekä pirkkien. Käy tonttuja 10 hiipimän, kun on viikko jouluaaton vaan. Mitä sitten tontut vois tehdä? Tymistellä. Hei, nyt me saadaan jalat lämpimäksi. Te voitte siellä jopa hyppiä, mutta meidän tontut, älkää hyppikö, että tämä lava pysyisi kasassa vielä meidän jälkeenkin, eiks niin? Voidaan tymistellä kaikkia. Nyt kaikki hyppivään tulee lämmin. Ja laulakaa myös. Onko se oikeesti? Onko se oikeesti joulupukki?
toi matkahan sui ihan loistavasti. Me oltiin Petterin kanssa tuossa käymässä tuolla Lontoossa. Niin kuin huomaa, että meillä on tommonen hieno Lontoon pusi. Ja Petterille kävi vähän silleen vanha-aikaisesti, se söi vähän liikaa tota jäkälää, niin sille tuli maha kipeeksi, eikä se voinut kakkuukaan lentää. Mutta onneksi me tavattiin meidän vanha hyvä ystävä Harry Potteri. Kuinka moni tuntee Harry Potteri? Joo, se lainasi meille tällaista linja-autoa, niin päästikin kuukaan tulemaan. Se tuli ihan valon nopeudella tänne Lahteen. Ja hyvin meni matka. En edes huomannut koutia perillä. Aivan loistavalta kuulostaa. Hei, onks kuule joulupukki? Onko kaikkien lasten toivomuslista tullut jo perille? Kyllä niitä sataa, niitä toivelistoja ihan tuonne jouluun asti, että joitakin satoja tuhansia on tällä hetkellä perillä jo, mutta vielä niitä kerkee laittaa. Ja täällä torillahan muuten löytyy myös postilaatikko tuolta Kuusen vierestä, minne voi käydä tiputtelemassa, jos on semmoinen lahjalista mukana. Tai sitten kun pukki täältä jalkautuu tuonne Kuusen vierelle, niin sitten voidaan antaa vaikka pukillekin se lahjatoivelista, että ihan kummin vaan sopii, mutta kyllä niitä vielä tulee. No mut hei, sanoitkin, että Petterikö söi liikaa, että ei päässyt mukaan. Mut kerro hei meille, että kun normaalisti sä tulet niinku reellä, niin miten sellainen niinku reki tavallaan toimii? Miten se nousee ilmaan? No se on aivan oikein. Sieltä huudettiin, että joulun taikaahan se on. Ja meillähän on Petterille semmoista taikajäkälää, että se nousee ilmaan se Petteri. Ja se vetää sitten sen reiki sinne ilmaan mennessään, se on niin kovin vahva. Että silleen se räki toimii. Hei, nyt mun tarvitsee vielä pukki kysyä sun kysymys, minkä mä kuulin sukulaislapselta. Se pyysi nimittäin kysymään sulta, että miten joulupukiksi oikein pääsee? Joulupukiksi pääsee silleen, että muuttaa tuonne korvatunturille asumaan. Ja semmoisen parin 300 vuoden päästä sitten, kun alkaa olla tarpeeksi vanha ja tarpeeksi pitkä parta, niin sitten pääsee kuule joulupukki kouluun ja sitten sieltä parhaat pääsee keikkahommiin. Vitsi, kuulostaa loistavalta, kun on niin kuin koko tonttukaarti sitten mukana. Hei, Santa! We change to English now because we also have many English speakers here today at Lahden Tori. Yeah. What would you like to say to them? You all is very kind. I know because my elf looking for you everywhere. And I am very glad to be in here Lahti and we have a very nice joulukuusi here. Onko bändi valmis? Palkaisia sen itsellisiä sisään, niin ruvetaan vetelemaan. Ottakaa vähän liioitioita, että kohden. Vähän juttaa vaan tuon ihan tuttia teille kaikille. Ja kyllä ympärillä Vuori pakotti.
niin. Hei, mahtavaa tunnelmaa olette luonut meille tämän päivää. Tsekatkaas hei muuten toi meidän kuusi. Yhdessä. NYT. Tulemma! Sytytä kuusi! Tuo meille joulukuusi! Lahden torilla. Hei, teidän ansiosta Lahden joulupuu on rakennettu. Ja me aletaan kohta täräyttää saman nimistä biisiä teidän yleisön kanssa. Pyydetään hei tässä kohtaa kaikki meidän ihanat yhteistyöystävät tänne lavalle meidän kanssa laulamaan. Pipsa on Lahti City ry:n kanssa hei mahdollistanut koko tän hässäkän, niin annetaan meille kaikille ihanalle tiimille aplodit. Ja hei, ennen kaikkea totta kai me kiitetään kaikki teit upeeta, mieletöntä, rakkaudellista tunnelmaa tuovaa yleisöä. Kiitos, kun just sä oot ollut tänään tää meidän kanssa tekemässä joulun avauksen todeksi. Lasketaan. Meillä on hei Lahden ensi- ja turvakoti ry:n joulumielen ilmapallo. Me lasketaan se tapahtuman päätteeksi joulun avauksen merkiksi. Ei se menee! Kiitos kaikille, kiitos Lahti, kiitos Tori, lämmintä joulun odotusta ja ihanaa joulun aikaa kaikille. Kiitos. Ja, det är så konstigt.